wishing more. Maybe you should wish it more. No niin, tervepä terve. Meidän se nimi on Jon Doloks ja terve. Tuloa uuden video pariin. Tän video aiheena on, että nyt on katulampu korjattu. Joo, mennä kattoo, onko se korjattu vai onko se vielä keskeneräinen. Kaksi autoa tulee tuolta kaukaa ja ehin menemään. Joo. Mennäpäs kattoo. Mennäpäs kattoo. Kato, onko nolla uusi katolaitettu. Se taisi tuon nystä multa. Rupee varmaan huutelee. Joutuu! Ehkä. En oo varma, mut ehkä. En sijaan saanut selvää, mitä toi Jonne huus. Joo, memeillä on aika hiljaista. Mutta nyt sinne keskustalenkki ja sitten kauppaan ja kukokulmaan ja sitten taksilla takaisin himaan. Siinä varten mä otinkin taksikortti mukaan. Joo. Se taisi mennä memeelle, toi rekka. En ole ihan varma nyt. Mutta kohta nähdään se uusi katulappu. Aivottavasti se on korjattu. Ettei turhaa tätä videota tee.
tosiaan aika hämärä täällä on. En näe juuri mitään. On se korjattu. Nyt on se tullut uusi katulappu. Se on jo päälläkin. Uusi katulappu on nyt päällä. Joo. Aika tehoton katulampu. En sanois. No jaa. Joo. Aika komea katulampu. Noin vanhaat. En näe mitään, mutta... Joo. Uusi värikin. Tai en mä tiedä, onks... Noi uusi väri. On komea katulampu. Tänään päivällä. Korjattiin. Että jo. En tiedä. Olisiko ollut tämä katulampu, missä mä nyt seison. Joo. On se tämä. Täällä on mutaa. Niin se on tämä katulampu. Että jo. Mutta jo. Se on moro. Ja kun katselen, niin tunnista enää. Sitä en.